Tämä kumppanuus on muodostunut niin syväksi, että ei meillä ole mitään syytä edes harkita oikeastaan vaihtoa mihinkään. Minä olen Aapo Pispa. Toimin Asikkalan kunnan talousjohtajana nyt jo 13 vuotta ja Asikkalahan on tässä Lahden kupeessa kaunis kahden järven välissä oleva upea kunta. Asikkalan kunnassa on noin 8000 asukasta. Meillä kunnassa työskentelee noin 300 työntekijää. No, provinssiahan hoitaa meille taloushallinnon puolella ison osan meidän taloushallinnon palveluista. Ja sitten taas henkilöstöhallinnon puolella on palkanlaskenta isoimpana ja sitten siihen liittyviä palveluita. Yhteistyö provinssian kanssa on jatkunut varmaan 20 vuotta ja syy siihen on, että palvelu on toiminut todella hyvin. Provinssia osaa minusta varsin hyvin ottaa huomioon kunta-alan erityispiirteet ja toimia sen mukaisesti, että olemme olleet hyvin tyytyväisiä siihen, että miten he tuntevat kunnan toimintaa. Provinssia on onnistunut hienosti yhdistämään tehdasmaisen tuotannon ja henkilökohtaisen palvelun esimerkiksi kirjanpidon osalta silloin, kun sitä tarvitaan. Monesti tuntuu siltä, että nyt ei ole kaksi eri organisaatiota, vaan että olemme ikään kuin samaa joukkuetta. Minä voin todella lämpimästi suositella provinssiaa kunnan talous- ja palkkahallinnon palveluntuottajaksi.